protecting the source from high levels of reflected power, which can cause performance degradation and even permanent damage in some cases. For example, Mä norkoilin tiskillä pitkään, ja olutta siemailin. Ei häikäiset naiset nuo mitkään, joita katselin. Sain tähtäimeen vartaloslinjan, siitä aivan mä hullaantuin. Sä olitkin Timmi, upea Mimmi, sulle täysin antauduin. Sä olitkin Timmi, upea Mimmi, sulle täysin antauduin. Syttyy ja räjähtää jotain sisälläni, kun mä katson sua. On aivan pyörällä miehen pää, jo huudes polttavat kutsuu mua. Syttyy ja räjähtää mun tunteni, kun koskea saan mä sua. Ei mikään nyt estä, en kauempaa kestä, sun huules kutsuu mua.